Hyvää päivää Suomen kansa, tässä Karvakasa. Tervetuloa kanavalle. Mä oon jo jonkin aikaa ihmetellyt, että mihin on kaikki transvestiitit kadonnut? Miten musta tuntuu, että kukaan ei enää nykyään puhu transvestiiteistä? Jotenkin sen jälkeen, kun tää muun sukupuolisuusilmiö possahti handuihin, niin transvestiittisyys samalla lakkas olemasta. Ja nyt niille, ketkä ei tiedä, niin transvestiittisyys siis tarkoittaa sitä, että henkilö saa jonkin tasoisia kiksejä vastakkaisen sukupuolen vaatteisiin pukeutumisesta. Joillekin transvestiiteille se on ihan puhtaasti fetissi, eli he kiihottuu siitä, että he laittaa vastakkaisen sukupuolen vaatteet päälle, ja joillekin se on eräänlaista roolileikkiä. Nyt se, miten tämä eroaa transsukupuolisuudesta, on siinä, että transvestiitti ei varsinaisesti koe olevansa vastakkaisen sukupuolen yksilö, ja hän ei koe kehodysforiaa tai halua muuttaa kehoa varsinaisesti, vaan siinä on kyse joko puhtaasti ihan fetissistä tai eräänlaisesta sukupuolirooleilla leikittelystä. Mä oon itse tuntenut sellaisia ihmisiä, keillä on ollut transvestiittisia taipumuksia, ja he on kaikki ollut sellaisia ihmisiä, ketkä on ollut kiinnostunut yhteiskunnallisista sukupuolirooleista ja kaikkien sukupuolirooleihin liittyvistä asioista, ja heidän mielestään on ollut jotenkin kauhean hauskaa leikitellä näillä. Et esimerkiksi genderbendaaminen on semmoinen juttu, missä tahallisesti leikitellään sukupuolirooleilla, mutta näistä ihmisistä kukaan ei ole tehnyt siitä asiasta mitään kauhean isoa numeroa. Heistä kukaan ei ole myöskään, näistä mun tuntemista ihmisistä siis, ei ole kukaan käyttänyt itsestään nimitystä transvestiitti, vaan se on ollut heille lähinnä semmoinen pieni harrastus tai kiinnostuksen kohde. Ja jos tää transvestiitti-ilmiö kiinnostaa enemmän, niin kannattaa täällä YouTubessa vilkaista sellainen kanava kuin Mr. Korsetti. Siellä on suomenkielisiä tai suomeksi tekstitettyjä dokumentteja transvestiiteista, transsukupuolisista ja intersukupuolisista. Ja nämä dokumentit on pikkasen vanhempia, eli ne on ajalta ennen kuin tuli tämä muun sukupuolisuusilmiö, ja niissä haastatellaan sellaisia ihmisiä, ketkä on itse transvestiitteja ja sekä näiden ihmisten puolisoita. Ja he selittää asiat semmoisella helposti ymmärrettävällä yleiskielellä. Että he ei käytä mitään hankalia termejä tai semmosia, niin kannattaa ehdottomasti vilkaista. Mun mielestä niiden katsominen oli hirveän hauskaa, kun ne oli tämmösiä söpöjä, yksinkertaisia dokumentteja. Mitä sitten muun sukupuolisuus on? Muun sukupuolisuus tarkoittaa sellaista ihmistä, kuka ei koe olevansa mies eikä nainen, vaan hän kokee olevansa jotakin tämän binäärisen sukupuolikäsityksen ulkopuolelta. Ja binäärinen sukupuolikäsitys siis tarkoittaa sitä, että sukupuolia on vain mies tai nainen. Ja ei-binäärinen sukupuolikäsitys on se, että ihminen voi olla myös jotain muuta kuin mies tai nainen. Ja ei-binäärisyys on siis muun sukupuolisuuden toinen nimi. Ja englanniksi tämä ilmiö on nimeltään non-binary. Ja nämä muun sukupuoliset ihmiset ajattelee, että sukupuolia on olemassa lukemattomia. Että niitä on kymmeniä, satoja, tuhansia tai jopa satoja tuhansia. Ja ei-binääriset sukupuolet voi olla jotakin miehen ja naisen väliltä. Ne voi olla jotakin, joka ei ole kumpikaan. Tai sitten se voi olla jotakin kokonaan mies- ja naiskäsityksen ulkopuolelta. Tämä mun sukupuolisuusilmiö on ihan uusi juttu, että vielä mun aikana siitä ei puhuttu ollenkaan. Ja kannattaa huomata, että mä en ole edes mikään vanha ihminen, vaan mä oon syntynyt 80-luvun lopulla. Ja mä en muista, että mä olisin kuullut tästä mun sukupuolisuusilmiöstä aiemmin kuin vasta 5 vuotta sitten ekan kerran. Ja mä oon ollut huomaavinani, että viimeisen 2 vuoden aikana tää on vasta varsinaisesti yleistynyt. Et vielä mun aikana puhuttiin ihan yleisesti, että ihmisellä on vain 3 sukupuoli-identiteettiä, joista ensimmäinen on cis-sukupuolisuus, mikä tarkoittaa sitä, että ihminen ei koe sukupuoliristiriitaa. Eli toisin sanoen cis-sukupuolinen ihminen on NS-normaali ihminen. Sitten on transsukupuolisuus, eli henkilö, joka kokee olevansa vastakkaista sukupuolta. Ja 3 sukupuoli-identiteetti on genderqueer. Ja se tarkoittaa sellaista ihmistä, kenen sukupuoli-identiteetti on häilyvä. Mä oon tuntenut itse näitä genderqueereja ihmisiä, että heitä oli aikoinaan transfoorumeilla jonkin verran, ja mulla on myös ollut oikeassa elämässä sellaisia kavereita, ketkä oli genderqueereja. Ja nyt se, että miten nämä genderqueerit eroaa muun sukupuolisista, niin on siinä, että genderqueerit ymmärsi, että heidän asiassa on kyse nimenomaan sukupuoli-identiteetistä. Että he myönsi, että joo, me ollaan sitä sukupuolta, mitä meidän keho on. Eli he ei yrittänyt kieltää biologisen, fyysisen sukupuolen olemassaoloa, vaan he puhuu ihan puhtaasti sukupuoli-identiteettijutuista.
kun taas nämä muun sukupuoliset nimenomaan kieltää biologisen sukupuolen olemassaolon, ja he muun muassa väittää, että millään fyysisillä sukupuoliominaisuuksilla ei ole mitään merkitystä, ne ei oikeasti liity mitenkään mihinkään, eli tyyliin sukuelimet ei liity mitenkään mihinkään, kromosomit ei liity mitenkään mihinkään, hormonit ei liity mitenkään mihinkään. Ja he on esimerkiksi vaatinut, että virallisissa henkilöpapereissa, kuten passissa tai ajokortissa, pitäisi olla olemassa semmoinen vaihtoehto, että sä voit valita jonkun muun sukupuolen kuin mies tai nainen. Ja sitten on totta kai tämä kuuluisa vessakeskustelu, eli että tekee ison numeron siitä, että kun heille ei ole olemassa oikeaa vessaa tai jotain tämmöistä. Ja genderqueerit ei koskaan tehnyt mitään tällaista vastaavaa, vaan he kyllä ihan meni siihen vessaan ja siihen pukukoppiin, että mitä heidän fyysinen sukupuoli oli. Ja näitä ei-binäärisiä tai muun sukupuolisia sukupuolia on sitten olemassa ihan kaiken näköisiä. Yleisimpiä, mihin törmää, on agender, eli sellainen henkilö, joka kokee olemassa sukupuoleton tai että hän on jotenkin sukupuolineutraali. Sitten on bigender, eli henkilö, jolla on kaksi sukupuolta. Hän saattaa esimerkiksi kokea olevansa mies ja nainen yhtä aikaa. Mutta tämä ei jää tähän, vaan tämä menee paljon pidemmälle. Et esimerkiksi netissä on semmoinen hauska sivusto, jonka kirjoittaja on ottanut asiakseen listata kaikki mahdolliset ei-binääriset sukupuolet, mihin hän vaan on netissä onnistunut törmätä. Ja nämä on nyt sitten ihan hulvattomia. Mä nyt linkkaan tähän alle sen täyden listan, mutta mä nyt kerron teille tästä listasta nämä mun omat suosikin. Arithmagender. Numeerinen sukupuoli. Se voi liittyä mihin tahansa numeroon tai numeroihin, positiivisiin, negatiivisiin, desimaaliihin, murtolukuihin ynnä muihin sellaisiin. Cadencegender. Sukupuoli, joka helposti ottaa vaikutteita musiikista. Astralgender. Sukupuoli, joka tuntuu olevan yhteydessä ulkoavaruuteen. Efreu. Pelottava, ei-binäärinen sukupuoli. Genderflora. Sukupuoli, joka kukkii ja kehittyy sään ja ilmaston mukaan. Imperigender. Muuttuileva sukupuoli, jota sen omistaja voi hallita. What the fuck? Eli mitä tekemistä näillä asioilla nyt on sukupuolen kanssa? No ei yhtään mitään. Nettihän on ihan täynnä näiden ei-binääristen ihmisten videoita tai blogeja, joissa he muun muassa kertoo, että miten he kokee oman sukupuolensa. Ja nämä on nyt aika jännää katsottavaa. He saattaa esimerkiksi sanoa, että mä oon poika, mutta mä tykkään vaaleanpunaisesta väristä, joten mä en oo poika, mä oon joku muu kuin poika. Tai että jonakin aamuna mä herään ja musta tuntuu tänään feminiiniseltä, joten mä en oo poika. Tai että mä oon tyttö, mutta mä rakastan käyttää kravatteja ja mua kiinnostaa auton korjaus, joten mä en oo tyttö. Ihan näin tällainen esimerkkinä. Mutta siis toisin sanoen he listaa tuntemuksia ja persoonallisuuden piirteitä, mielenkiinnon kohteita, ja sitten he sanoo, että se on joku uusi sukupuoli. Ja tämä nyt on ihan hullua, että näiden ihmisten mielestä kaikki erilaiset taipumukset, preferenssit tai persoonallisuuden piirteet on jotain uusia sukupuolia. Ja nyt mä uskon, että juuri tämän takia transvestiiteista ei enää kukaan puhu, koska nykyään transvestiitti on joku uusi sukupuoli. Kun entisaikaan ennen tätä kaikkea muun sukupuolisuusvillitystä, niin nämä ihmiset ihan saattoi todeta, että joo, mä oon mies, mutta mä vaan tykkään naisten vaatteista. Ja that's it! Se oli siinä! Ja nyt juuri tässä on mun mielestä tämä koko muun sukupuolisuusilmiön kaikista suurin ongelma ja kaikista suurin vahinko, mitä se tekee ihmisille ja yhteiskunnalle. Eli se, että se todellisuudessa kaventaa sukupuolikäsitystä ja sukupuolirooleja. Nämä muun sukupuoliset väittää, että he on jotenkin yhteiskunnan sukupuolikäsityksen laajentamisen asialla, mutta sitten kun kuuntelee heidän juttuja, niin sieltä paistaa sellainen ajattelutapa, että jos et sä ole juuri sellainen ja tällainen nainen, tai juuri sellainen ja tällainen mies, niin sä et ole mies tai nainen ollenkaan, vaan sä oot joku muu. Eli jos sä et mahdu sellaiseen tosi tiukkaan sukupuoliseen stereotypiaan, niin silloin sä et ole mies tai nainen ollenkaan. Ja tämähän just todella pahasti kaventaa meidän käsitystä mieheydestä ja naiseudesta, koska tässä periaatteessa kielletään se, että olisi mahdollista olla erilainen mies tai erilainen nainen. Vaan se sun erilaisuus on jo kokonaan uusi sukupuoli. Ja tämähän vaan hämmentää ihmisiä, varsinkin lapsia ja teinejä. Et tässä on ihan liikaa mietittävää, että jos teinille antaa tämän sukupuolilistan, niin hän rupeaa sitä tutkimaan, että tämmönen ja tommonen, ehkä mä oon tämmönen, ehkä mä en olekaan tommonen, Niin siinä on ihan liikaa mietittävää ihmiselle. Sen sijaan, että yhteiskunnassa puhuttaisiin vaan miehistä ja naisista, niin sen sijaan me puhutaankin nyt jostain angeligendereistä ja imperigendereistä ja polygenderfukseista ja bigendereistä ja agendereistä. Ja
Ja mun mielestä iso ongelma tässä mun sukupuolisuudessa on myös se, että näillä ihmisillä on ihan valtava pakko mielen nimikkeistä ja lokeroista. Sen sijaan, että he vaan tyytyisi siihen, että joo, mä nyt oon vaan tällainen. Tää on sitä, mitä mä teen. Niin he käyttää hirveästi energiaa kaiken maailman nimikkeiden miettimiseen ja itsensä laittamiseen johonkin lokeroon. Ei maailman tarvi olla näin monimutkainen. Ei ole olemassa vain yhtä tapaa olla mies tai nainen. Sä voit olla minkälainen mies tai nainen tahansa, eikä se tee susta yhtään vähempää miestä tai naista. Ja mun mielestä tää on se asia, mistä meidän pitäisi lapsille ja nuorille puhua. Eli jos sä oot erilainen tyttö tai erilainen poika, niin sä et oo yhtään vähempää tyttö tai poika. Sä oot vaan sä. Ja se on täysin ok. Me ei tarvita näitä ei-binäärisiä sukupuolia yhtään mihinkään. Ei tän ihan oikeesti tarvi olla tän monimutkaisempaa. Ihan oikeesti ihmiset, syleilkää vaan sitä, että kuka te ootte. Ja älkää jaksako miettiä tämmösiä turhia asioita. Niinku aritmagendereitä ja angeligendereitä. Hyvää päivän jatkoa kaikille.